I'm dancing till the sun comes up. I don't care what's in my cup. Tonight I'm doing what I want, what I want. I'm sorry I'm not heading home. No niin, tervetuloa taas katsomaan uutta Päitsi-projektin videoa. Ollaan tänään ajelemassa täällä Töysän Lommelissa. Meillä on hyvä hiekkamonttu täällä, missä vedellään. Meillä on hyvä porukka kasassa ja treenaillaan vähän ajamista täällä. Ja ei mitään, ajaminen on hauskaa. Vähän tossa ajettiin ja nyt on ruokatauko. Kerätään energiaa, niin jaksaa taas loppupäivän ajalla. Mulla on jostain syystä taas vähän tullut damakea tänne. Käsisuojat on vähän rikki ja jarrukahva on jostain syystä. Mä en ymmärrä, ne jotenkin varmaan tähän mun pyörään tulee noin valuvirheet noihin, että ne on tosi heikkoja noin. Tuntuu, että niitä hajoaa. Ei siinä. Jatketaan harjoituksia ja syödään banaania. Moi äiti! On tää touhu. Tää kun ajaa noilla vanhoilla pyörillä, missä on vähän huonolta jatkun. No niin pojat! Kato kun mä vedän rauhassa. Katoko? Eihän yrkkää ollut. Ei kyllä toista jaksaisi enää. Niin. Kahta kerrosta ei pysty. Töysän Lommelissa hyvä meininki päällä. Me ollaan 4 pyörän kanssa täällä. Miltä Töysän Lommeli tuntuu? On tää aina yhtä kiva ja yhtä pehmeä. Mites banaani? Banaanikin on hyvä. Ja sitten vielä kun ei ole itse ostanut, niin se on vielä parempaa.
ajamassa 4 rinnalla. Tossa oli meininki. Mä toihin Tuomaksen renkaat. Häh? Joo. Missä? Vieläkö vedetään? Sattuuko? Nyt jo tuli osumia. Vedetäänkö yksi vielä? Toi on se kuuluisa, tota ei oteta. Mä kyllä ajattelin tossa kun mentiin, mä olin viimeisenä tossa suoralla. Mä katsoin kun te ootte 3 mun edessä sillä lailla semmoset timanttimuotoista. Joo. Vittu nyt kun joku teistä lippaa, niin jumalauta me kaikki kuollaan. Niin, niin tossa pattisuoralla. Mä vedän tosta nyt lähden. Se tulee meitä päin. Niin mä ajattelin kanssa hetkonen. 4 astekö? Ajaminen on aika kiva. Niin se on keskimäärin. Se on kyllä tosi. Varsinkin tänään. Ja täällä. Niin ja täällä. Ihan älyttömän siisti paikka. Nokko sponsor me. Oshi sponsor me. Helposti. No niin, se olisi ajopäivä selätetty ja oli kyllä älyttömän hieno paikka tää, missä käytiin ajamassa. Ajaminen oli kivaa ja onnistukin hyvin, niin mikäs siinä. Vähän tuli taas remonttia pyörään niin kuin asiaan kuuluu, niin kuin joka ajokerran jälkeen, mutta hauskaa oli. Ajaminen paranee koko ajan. Nyt on jo 10 tuntia mittarissa, mitä on tullut ajettua, niin kyllä se siitä. Kiitos jo tässä vaiheessa yhteistyökumppaneille, ketkä tälle matkalle on lähtenyt. Ilman teitä tämä ei olisi millään lailla mahdollista ja lisääkin mahtuu. Täällä on tilaa vielä, paidassa on mainostilaa vielä ja pyörässäkin näyttäisi olevan mainostilaa. Kiitos Jokolle, Alastarolle ja tietysti OK Kaivuu. Mutta ei siinä. Jatketaan harjoituksia tulevaisuudessa ja kuvaillaan videoita. Nyt oli pieni tauko tässä videon kuvaamisessa. Ajamassa käytiin kyllä, mutta ei kuvattu video silloin. Käytiin enduroa ajamassa, mutta pitäisi sitä enskastakin kuvata enemmän videoa. Pitäisi saada aikaa. Ja jos olisi jonkun kuvaajan mukaan, niin helpottuisi tosi paljon. Se jotenkin tuntuu, että aina kun näitä tekee, niin puuttuu materiaalia.